voittanut vittu yhtään peliä sillä Vaaliksen vipellä. No ei nyt siis Vaaliksi on ihan vitun perseestä. Niin munkin mielestä se on aivan paska pelaaja. Siis en mä tiedä, se voi olla netissä hyvä, mutta Joke ihan vitusti laanissa, plus silleen mitään impactia mihinkään. On se tuo kyllä pelannut ihan hyviäkin pelejä. Mut siis ei Vaaliksessa mitään vikaa, ei se pelannut huonosti, mut se ei loistanutkaan. Mut kun ne niitten vitu herot on yleensä ihan vitu siis tuolla Ilmarin Salvadori Ronkainen on. Bulba on ihan vitu paine, se vitun homo. Miten vitus toi Team Tinkeri on hävinnyt tuo vittu kaikille mahdollisille vituissa? Kun ne on ihan vitun ripuli oikeesti. Näette kohta, näette ton turnauksen jälkeen sitten mitä tää on. Ilmarin Salvadori Ronkainen, se on joku mun striimissä joku Salvadori. Tömistys tohon midiin, onko Pitäisikö laittaa vähän pornoa pyörimään? Pitäisikö käyttää tohon noin se ulti? Ei vittu, sitä voi tehdä vaan näin, pistää vähän pornoa pyörimään vittu. Onks sillä ei omaa eulia sillä homolla vittu? Ei. Joo. MLG. MLG. No tos on niinku vetää hiljaseks vittu. Kyllä meni vähän hiljaa. Vähän vittu hiljaa. Toi on kyllä niin vittu broken tuolla, että siinä on joku 1000 vittu dottia vittu sumupillut vaan huutaa, muna pyörii pään ympäri ja sit vittu has been denied by baneiden, että... Momi teki duuni. Meillä on heksi vittu puikka, toi on niinku vitun likainen. Munapäässä on vähän jotain vittu kikkelitahroa. Se vittu kyntää, mulla on aurinko isku. Näks ottaa se vaan vastaan vittu. Siis mikä tässä on CD tossa killissä? 20 sekuntia. Käytti sen 3 kertaa tossa tilanteessa. Vittu se ruikula vittu, se tuli kurkistelemaan vittu, kattokaa tää vittu. Wow! Ei vittu! Melkein vittu tuli puhaltaa Timon vittu taikasumu. Nyt mä teen, tästä pelistä tulee maailman paskis Larkkivuille. Moro, mulla on 3 kertaa isompi networkki kuin Slarkilla. No vittu sä oot homo. Koppiot Sinvisalla. Koko 250 HP. Tulee sinne Invixelle jotain sentryä maahan. Semi, jollain käy. Toi vaan se, toi susi. Forse sulle. Siis katsokaa näitä susia! Kemimaan. Sille ei oo slotti. Eiks meillä on 4 jätkää tuolla vitun ripulin päällä? Mitä te Minkä teette takia siellä? sitten sinne? Kun huoltais vaan nää vitun sudet täällä alapuolella, joka on taas vitun. Oho! Tapattelen, siitä on Ihan gamei. vittu peitataan. Siinä on gamei vittu lyökää, että vittu. Laittakaa paska koko Suomen päin. Laittakaa paska. Pitäisikö siltä ajaa muna? Mulla on blinkki. Kyllä varmaan. Mun tekis mieli ihan vitusti kylveä taas. Mennäänkö sä? Ollaanko miehiä? Ollaan miehiä. Mitä sä teet sillä? Mä eulaan. Mä teen noin. Ribale roisku. Mitä pidit? On hyvä kombination. Aika sieltä oli vittu Creeperiin. Vähän vittu yksi vittu luihon lakki kohtaa. Tele. Mulla ei oo vittu mitään naista. Larkki on teidän perässä, tonne ylös tarvii apua. Ei nyt tällä. Larkki on vieläkin. Mulla vaan telee vittu. Ei mitään. No, älä nyt sinne juokse, kun se Larkki on sun alla. Okei. Sä oot ihan vitun kuollut. Mä nyt tulee vittu juttua. Mä saan tänne base. Mulla on ulti 5 sekkaa. Ei toi käytti tuolla purre. Yleensä Nuke! Vittu. Dusta. Ei vittu, rip. Se liippaa mut. Vittu homppeli. Äijät kattokaa vittu tänne mitä täällä tapahtuu. Oot sä okei, siellä? se vaan räjähti. Saaks meiltä jotain nukkea? Mulla Steve. Mulla ei yhtään mana, mulla on Ei uurna. Mikä status Rexon? Seksi on Tää henki. tulee Mulla on Oracle. uurna. Tapetaan nyt se Oracle vaikka tohon, se puskee tonne. Se meni Inevikseen varmaan. Tää on Junglis. Onks tää vitu in the bag? Irvien missio hakee tuolta tota vitu Invoker, ei mennyt kyllä nyt ihan putkeen. Onks siellä vielä joku? Ei vitus, mä vittus kuulasin niitä. Joku vittu Salvatori tuli mun kanavalle. Lasse Karlsson, kuka on Lasse Karlsson? Peli on erittäin maukas make, ole eikä lenkki.
Autista make heitetään hiuksista vittu. Mikäs vitun salt motherfucker stack? Tulee krassi Hyvin vittu. Tosti on. Nyt on kyllä niin vitun suola, että ei oo ikin nähty. Vittu tästä tulee likasta. Nyt pitää käydä twiittaa. Pistäkää vielä pelkkää joku vitun Venäjä-servu vittu. Ja ehkä tulee 4 ASN pelejä, nyt on niinku suolasin paskaa tarjolla mitä vittu löytyy. Vittu homoiset on aikaisin. Ei tietenkään. Ei tähän vaan tällaista hauskaa, pientä vittuilua. Pientä vittuilua, vittu paska. Pientä vittuilla. Vittu tää lähtee liekkikana vittu. Liekkipipo päähän vittu. Kattokaa. Tosi en mä tiedä. Ne on siellä vittu staakella niin vaaliksilla tulee munan päästä taahanaa. Tosi voi Puhutaan se vittu Steamista asti, joo. No ei se mitään autaa. Ootko testannut? No en ole. Kiitos. Täällä on Steamissa nyt kaveri. Miks sä stiippaat sen? Sulla oli Vittu, stick. pää kiinni! Sulla oli stick. Sliippaa, älä sliippaa, sliippaa, älä sliippaa, vittu. Vittu. Sulla, jos olisit stikannut se sleepin jälkeen, sulla olisi ollut mana tultiin, mutta sä oot niin Mä sanoin, paska aina kun pelaaja. sliippaa, kun on tilanne käynnissä, niin käy vittu noin. Vittu opettele Miksi et sä pelaa. vaan, kun mä olin silen saamassa siinä, niin miksi sä vaan ultaa siihen mun silenseen? Sit jos se käyttää sen jutun, millä saa silensen pois, niin... Tai hippaat sä? Äijä, Silense mulla on kestää yksi 5 vitun sekkaa, sana voit tähän venaa kohtaan. siinä ihan rap. Minä nautin tästä. Tossa ois kantsinut sleepata eka. Täällä on niin paljon paskaa ihan oikeesti täällä Mumbles Item, niin luulet, että kukaan reagoi enää yhtään vitun mihinkään. No kyllä täällä nyt pyydettiin pelejä joku vitun minuutti putkeen tonne alas, ja tuo vitun idiootti varmaan tuolla topissa saatana ignoree Mumble äänen. Kato mun itselleen, vittu mä vaan kuolin. Äkkiä hakekaa Mulla on se vittu geni. tonni helaa, mulla ei yhtään kestävyys itemi ja mulla on vittu riippuli. Toi ei mennyt ihan niinku leppois, nyt mä en mennä vessaan. Sorry boys. Hei kauan sä jätkä ootteli olla paskalla? Se saa abandonin muuten taas. Tulee vittu aau. Hyi helvetti. Miten voi olla paskalla noin kauan? No niin mennään metsästä, vittu mä oon metsästä. No niin mennään. Meidän piti tehdä tää 5 minuuttia sitten. Harmi, kun lähti paskalla. Siis Niin se oli oikeesti joku vitun ikuisuuden siellä paskalla. vittu mitään ohi. Mua niin vituttaa tonne vitun pulliasen. Mä Te haluan lähdette nähdä sen. humptaa Slarkia ilman vitun dustia te hävitte. Ihme. Yllättävää. Vitun retardit piste. Kai tästä tulee 5 minuutin downtime, niin ei muista aina tollasia. Kun yksi jätkä lähti paskalle kesken peli. Aika jaksako please keksiä jotain tekosyitä teidän paskaan pelaamista. Siis oli mulla duusi, kun oli CDllä mä... Älkää Otas ne vittu hyvä. menkää sinne. Kuka siellä menee? Mikä on? No meillä oli Oit sä sentteri painuu tossa, miksei me vittu mennä... mun pelistä, idiootti! Oltais voitu vaan kerran. En mä tiedä, Eihän voi. Tää on vitun- en mä tiedä miksi pitää niinku heittää. Oi, Tää on ihan oi, voitto. Jätkä menee eka 5 minuutiksi paskalle, jos sä aloit vielä perseillä. Vitu siis Sulla ei oo pelaa. vittu BKB:tä, sä juoksut tonne 5 jätkän päälle. Otas Niitä kuitenkin oli, kemiä. niitä oli 2. Kyllä mä arvin. Meillä siis tänne alas. Hammakkaa travuja ihan oikeesti. Tää on taas mulla on travu. Mennään tää. Hommatkaa travuja. Mä napsutan sormiin ja hommaan travuttus. Travuttu seuraavasti. Mitäs sä Raski? Mikä on sun tapa? Hommaa nää travut. En mä tiedä, mutta kikkeli pyörittelee, jos se tulee jostain vaiheessa. Kyllä, tulee hitaasti. Heti kun saatan Mä tuun sinne Freedom se aikahan jälkeen. Vihut ois voinut finissaa 20 minuuttia sitten. No niin olisikin, en mä tajun, ne johtaa Ei ne vittu tiennyt, viisi. että Tiivees mä vittu menin meidän riipuliin. baseen vittu sinne kohtaan. Ei tiennyt, ne ultailit sua koko sään, kun sä olit paska. Oltiin vaan skoutta koko ajan, onko se jätkä vielä? No mut sulla on buyback. Niin onkin, mut miten voi käydä noin bad luck? Onko buyback? Kyllä siihen jää, kun siellä on tarpeeksi niitä ilmoja. Hei, Kun se onko ulta buyback profaa. 4 Vai sekuntia. vaikka ei oo, että sä kerkeet. Meillä Voi olla ei vittu- instana. Tajus, että meillä ei oo klykkiä, ne ottaa täällä vittu instana nää vittu basekat, ei täällä oo tappaa. Piskoi. Ihan oikeesti, ei kyllä niinku voin pistää vaan suoraan sen 5 minuutin paskatauon piikki. No vittu oikeesti, jos on hirveä riippuli, niin ei silloin pysty vittu pelaa. Sori. Riippulin liukas krea. Riippuu nyt. Uudoksi se koittaa ajaa muun. Hei. Ei oo 5 sekkaa S:ssä. Laske. Okei, vittu mä Se lasken. pyörii sinne ympyrä. Se on tossa. Vittu se menee. Pyöritkö siinä? Täytyy laittaa ulti. Mun pisin vitu winstreak on 27.
Niin, mullakin on 27. Se oli joskus betassa, täällä ei ollut paskoja pelaa. Joo, pelkkii paskoja kreatik, vaan sulla oli laatu Dotaa vittu. You mad bro. Silloin kun sä pelasit jotain vitun Vovia raidasta jossain vitun Nagrandin pillussa, niin... Meidän miehet pelas Dotaa Maelkin antamilla avaimilla vittu. Milloin sä otat eka bonukset tässä pelissä? Mä otan. Tosiaan, älä sä enää ikinä tuu puhuu mulle Slarkki-pelaamisesta. Hei, päivä eikä Slarkki-peli. Sulla on aina vittu päivä eka. Sanotaan tollain vittu jollekin tytöllekin, että päivä eka pano sen takia, kun oli 5:30. Joo, mitä sä sanot? Ei lyökö nyt Tulkaa! Sudet blokkaa mua, etteipä te ylös. Mä katsoin, että se eka blinkkasia. Vitun sudet lyö mua. Mulla ei oo soundtrackia, mä äsken heitin. Vittu kun meidänkin herratus osais ostaa vittu dusti. No koko ajan on sudet blokkaa. Mä katon kun te tappelette tuolla täällä ylhäällä, mulla on vaan ilmeessä lukee minne nautin. Issekkaan. Vittu. Pistä soundtracki vellille, nyt! Mä pistän tuohon. Nyt! Vittu pitcheni alle. Apua nää tulee. Käännä vittu. Mä käännän mun mopoa vittu. Vittu mä käännän mun mopoa. Mene nyt vittu homokala. Seuraa. Minä nautin tästä. Seuraa kalaa. Vittu mä seuraan, sä haistit ihan munalta. Siinä on. Mihin Nyt oli vittu? kyllä sellainen difficta plan. Se osu, mitä? Miten se ei muka osu tossa? Minä nautin tästä. Vittu se voi pissata noita blinkkibonseja. En mä tiedä, mä oon vitun päässyt. Meillä on saatu ihan vitun paskaa, sano enemmän sillai kiitos. Vitun sude. Vittu miten tällaisia supporteille voi tehdä noille vitun susille, joka lyö? Vittu sieltä tuli roinaplasti. Koskella managenkia. Auttakaa, et mennä sen. Ootte sitten valmiita? Eikä mennä sen. Nyt! Vittu skuikkuu! Killer Instinct! Selmonen ban. Vittu mä en Pois pidä multa. tästä Ota mut pelistä. viitti. Mä en pidä tästä pelistä. Me otetaan Squeaken kaa tää 2 Mä herkutellaan. oon sliipissä kaikki. Totta kai saat vittu. Et ansaitset vittu noin. Hei mä saan tästä tästä ihan vitun legit. Hei, täällä on ilmanen. Mä oon vittu tulossa vittu, onks sun siellä hekserinaa sun puolella? Pidät sä vaan vittu lait sävät Miksi me ei oteta tää rakse? Osta vittu. Mä kuolin vaan tää. No tolla. Joo, sillä on tommonen. Ja jos sais pistää sitä tornadoa, mulla on tullut heksi, mut... Ei siinä mitään. Tuli vaan hekserosa. Hei. Jätkät niinku teles tonne torssiin joku vitun lykan perästä ennen kuin Oli ihan vitu ilmanen, jos et näe. Mä en vittu toimi. Vitun viinikanisteri pyöritää. Kaikin puolin sut on hyvin pelattu. Managenki. Tässä suikkuikke lyö. Sä sait tappanut sen lyö. Ei vittu, nyt menee kyllä voviin. Movia! Ei sä Pitkingin lyödä. Laita ne missionit rullaa, se on siinä. Joo, mun pitää laittaa missionit, niin mulla tulee hyvä mieli. Mikä on missio? Mun pitää lähettää autisti plus tehtäviin. 8 pistettä, minä nautin tästä. Ja miksi hankkurit vaan riippaa, miksi ne on vammasi? Koska ne vetää aina laidasta laitaan, että ne häviää XC-tupet, sanotaan, että okei, otetaan kaikki nää herrat, me voitetaan. Ei kun ne on silleen, että me hävittiin täällä näillä heroilla, niin me pikataan tää Dusa, kun tää on niin vitun hyvä hero, ilman mitään on meillä Bloodlusti, mut vittu.